No niin, morjesta vaan kaikille tasapuolisesti ja tervetuloa Ussin Leffa-arkisto kanavalle. Tällä kertaa meillä on sitten Unbox-hommaa. Elikkä unboxataan tää CD-on.com-paketti, minkä meikäläinen nyt sitten vihdoin sai. Ja niin kuin huomaatte, niin meikäläinen on pitkästä aikaa palannut tänne keittiöön, jossa on oikein niin kuin huikeat akustiikat, jos ette tiedä mitä tarkoitan, niin kattokaa mun vanhoja videoita, missä mä kuvaan aika montakin, monestikin täällä keittiössä. Tää on aika huikea tää akustiikka. Joo. Sitten yksi juttu kanssa tuossa tuli mieleen, että kun mä oon tätä valotushommaa aina yrittänyt katsoa näillä videoilla, niin yksi juttu, mikä niin tänne alakulmaan jotenkin, tähän alakulmaan semmoinen, välillä semmoinen tietenkin lens glare tulee siihen, kun se johtuu vissiin siitä, että kun mä tämän tuossa niin kuukausi takaperin sitten pudotin tämän mun puhelimen, niin tuohon kameran kohdalle tuli yksi tommonen särö, niin se varmasti vaikuttaa siihen osaltaan. Tähän tuli, sai vähän damakea tämä puhelin, kun tämä tippui nyt sitten, vaikka mulla toi silikooni suoja onkin tuossa, niin tämä nyt saattoi tippua väärinpäin maahan valitettavasti. Pitäisi korjauttaa tuo näyttö tai vaihtoehtoisesti ostaa vaan ihan uusi puhelin, koska on mulla nyt tää pari vuotta jo ollut. Joo, CD-onista mä tilasin 7 filmiä. Seitsemän osittain sen takia vaan, että siellä yksi leffa oli aika sen kalliskin, että siinä meni niinku 1/3 budjettia melkeinpä siihen leffaan, mutta joo, mä kattelin tuossa sitä lähetystietoa, lähetystietoja niin mun sähköpostista, niin ilmeisesti nyt tässä on vain 5 leffaa täällä, että ne 2 muuta, mitkä oli importteja, niin 2 import-elokuvaa niin oli sellaisia, että niitä ei tässä paketissa vielä kuulemma ollut, tai niin oli, ilmoitettiin siinä listassa vaan, että 5, niin kuin vihreällä ilmoitettiin, että nämä 5 on lähetetty, ja niitä 2 ei ole vielä lähetetty. Ja kyllä tullaan lähettämään, mutta niillä menee vissiin vähän kauemmin aikaa sitten saada ne sitten lähetettyä. En mä tiedä, joutuuko ne tilaamaan jostain erikseen sitten lisää tai muuta, mutta lähdetään katsomaan, mitä se Ossi setä on tilannut. Ja mä kyllä itse tiedän, mitä täällä on, mutta ja yhden filmin mä paljastinkin jo, että minkä mä tilasin, mutta muita mä en ole teille paljastanut mielestäni. Mutta yhden ainakin paljastin. Joo. Jos tää nyt tästä aukea ilman mitään sen suurempia niin kuin taisteluita. Joo, teidän on. No niin, tässähän tämä nyt sitten on. Lähetään tästä. Aina on vielä tämmöisellä teipillä täällä kiinni. Oho. Pidetään. Joo, tää olisi voinut olla aika hyvä. Taas tosta. Avataan nämä. No niin, mitäs täältä löytyy ensimmäisenä? No, leffa, minkä mä oon jo nähnyt, mikä menee suoraan hyllyyn, eli Nicolas Cagein päätön tämmönen niinku slasher kauhufilmi, siis Mandy tai slasher, mutta siis tämmönen tosi niinku, no, sanotaanko splatteri kauhufilmi. Tää on niinku, tää oli kyllä niin hieno niinku leffa, siis omalla tavalla. Tää on tosi surrealistinen ja siis niinku, tässä ei varsinaisesti ole mitään päätä eikä häntää, mutta mä suosittelen kaikkia, niinku, varsinkin Nicolas Cage-faneja katsoa tämän leffan, koska tää on, niinku, tää on ihan huikea niinku Nicolas Cage-elokuva. Ja mulla on pakko sanoa, että siis tää on ehtaa K18 kamaa, ja tätä leffaa siis tämän leffan pääosassa ei olisi kukaan muu voinut olla kuin niinku Nicolas Cage. Että tää on kuin Nicolas Cagelle tehty niinku käsikirjoitettu leffa, mä laitan vähän kauemmas. Joo, tää oli niin huikea leffa, että mä olisin, että kyllä tää pitää hommata, että kun tää tuli, oli jossain tarjouksessa justiinsa CD-onissa, niin mä olin silleen, kyllä Nicolas Cagein Mandy pitää hommata, tää on kyllä. Olikohan tässä mitään special features, behind the scenes, deleted scenes? Okei, eli tässä on niinku poistettujakin kohtauksia, pitää tsekkaa, niin onko ne sitten vielä brutaalimpia kuin nämä, mitä tähän elokuvaan päätyi.
tää niinku, jos jotkut ei tiedä tämän leffan niinku tätä juonta, mikä se sitten ikinä voikaan olla, niin täällä lukee näin, että Yhdysvaltojen luoteisuus vuonna 1983 omiin oloihinsa vetäytyneet Red Miller ja Mandy Bloom viettävät rakkauden täyteistä ja rauhallista elämää, kun sadistisen Jeremiah Sandin johtama kultti tuhoaa raasti heidän männyntuoksuisen valkamansa. Redin on pakko lähteä epätoden tuntuiselle veriselle ja tulenterästämälle kostoretkelle. No itse en olisi välttämättä, siis tätä leffan niinku juonta ei voisi kuvailla paremmin, koska sitten niinku kaikki muu tässä on niinku, tästä tulee niinku semmoinen niinku mieleen, että tässä on niinku yritetty tehdä semmoista 70-luvun exploitaatiofilmiä. Semmoinen mulla tulee niinku mieleen tästä, tai semmoista 70-80-luvun taitteen niinku filmiä. Kaikki tommoset niinku värimaailmat ja valotukset. Sitten tässä tulee niinku oikeasti joku Dario Argento Suspiria välillä mieleen, siis niinku kaikista tommoista niinku just siitä värimaailmasta ja tämmöistä. Se on niinku tosi niinku tosi niinku viehättävä filmi mun mielestä omalla tavallaan. Mutta jos et tykkää niinku tämmöisestä vähän niinku taiteellisemmasta niin kuin filmistä, niin ehkä en suostele tota katsomaan. Moni voisi ehkä sanoa, että tekotaiteellista paskaa, mutta se semmoinen niin kuin sekin argumentti, mikä yleensä tulee, niin kuin, just mä jossain eilen Ville lähteen, tota, niin Dario Argento 80 V-live, siellä joku sanoi, että Suspiria on tekotaiteellista paskaa, niin mulla tuli siinä mieleen silleen, mä en lähtenyt argumentoimaan siellä vastaan siellä livessä, mutta tota mun mielestä tekotaiteellinen on vähän semmoinen niin kuin termi, mikä niin kuin, siis eri ihmisille eri asiat voi olla tekotaiteellista, koska mä en oikeastaan tiedä, onko tekotaiteellinen oikeasti edes, niin kuin, onko se tekotaiteellisuutta, tai tekotaiteellisuutta niin kuin olemassakaan, koska jokaiselle ihmiselle eri asiat on taidetta, sanotaanko näin. Että tota, joku voi vaikka kokea niin kuin, vaikka staminan musiikin niin kuin suurena taiteena esimerkkinä. Jotkut kokee Van Goghin maalaukset niin kuin, tota niin, esimerkkinä. Mutta siis niin kuin, tekotaiteellinen termiähän käytetään useasti siitä, että joku leffa yrittää olla tosi taiteellinen. Ja tälleen, mutta tota, mutta mä näkisin enemmän sitten semmoisen niin kuin leffan, niin kuin, joka yrittää olla niin kuin tosi taiteellinen. Mä näkisin sen ehkä enemmän niin kuin tiedostettuna tai ei-tiedostettuna parodiana taiteellisuudesta enemmänkin. Että niin kuin, jos sä lähdet hakemaan taiteellisuutta niin kuin tarkoituksella, niin se on vähän niin kuin sanotaan, että se on mun mielestä niin kuin enemmän sitten semmoista niin kuin, vähän niin kuin parodiaa jopa jo niin kuin taiteellisuudesta. Mutta mun mielestä se tekotaiteellinen termi, niin kuin sen niin kuin, se, miten tämä leffa niin kuin välttyy mun mielestä siltä, niin kuin, jos joku sitä haluaa kutsua tekotaiteelliseksi, niin on se sen, niin kuin, semmoinen raakuus ja verisyys. Kyllä siinä niin kuin, varmasti niin kuin se niin kuin moni ihminen, joka saattaisi, niin kuin, joka viljelee tämmöistä termiä kuin tekotaiteellinen paska tai jotain muuta tällaista, niin semmoiset ihmiset, jotka niin kuin katsoo tätä leffaa, niin ne ei kerkeä periaatteessa ajattelee sitä välttämättä sitä asiaa, niin kuin, että tämä on tämmöistä tekotaiteellista paskaa, koska siinä niin kuin, sitten niin kuin, maalataan oikeasti verenpunaisella niin kuin se, tota niin, se niin kuin, kangas siinä käytännössä tuossa leffassa. Että no, menipä mä taas syvällisyyksiin, mutta en mä tiedä, ehkä tuommoinen elokuva aiheuttaa sitten sitä, että mennään syvällisiin ajatuksiin. En tiedä. Sitten toisena Blu-ray-ostoksena tässä näin. Mulla on itse asiassa kolmaskin Blu-ray tulossa kyllä sitten, mutta tää oli itse asiassa leffa, mistä mä oon nähnyt aikanaan vaan YouTube-mainoksissa trailerin. Tai silleen just, kun avaat YouTube-videoista, tulee mainos, ja tää traileri on tullut pari kertaa. Ja tää vaikutti erittäin niin kuin mielenkiintoiselta leffalta. Mä en oo nähnyt tätä, mutta siis itse asiassa joku sanoi itse asiassa tuolla tota mun live-chatissa jossain tota niin, pelistriimissä, että tää oli huono, paska elokuva. Tämä oli pettymys, mutta mä en lähtisi aina luottaa mun katsojien mielipiteeseen, koska mulla välillä eri jää mielipiteet tiettyjen katsojien kanssa suhteellisenkin paljon. En tarkoita sitä, että heidän mielipide olisi paskaa, mutta siis mä tarkoitan vaan sitä, että mä oon ollut monestakin leffasta eri mieltä näiden ihmisten kanssa. Niin, mutta en nyt muista just kuka sanoi, että tämä on huono leffa, mutta se jää nähtäväksi. Tässä on siis The Dead Don't Die, eli tämä on nyt se, missä on Bill Murray ja sitten tässä oli Adam Driver ja
Tässä on Tilda Swinton, Steve Buscemi, Caleb Landry Jones, en tiedä kuka se on. Sitten tässä on Iggy Pop, RZA, en tiedä kuka se on. Sitten tässä on Selena Gomez jostain ihmeen syystä, Adam Driver, niin kuin mä sanoin, Chloe Sevigny, niin Danny Gloverkin on tässä, Rose Perez, Sarah Driver, Carol Kane ja Tom Waits. Täytyy sanoa, että vaikka tämä elokuva olisikin huono, niin kyllä tämmöisellä näyttelijäkaarilla niin pakko nähdä, pakko ainakin nähdä. Että kyllä tämä on semmoinen niin kuriositeetti filmi vähintään. Joo. Bill Murray näytteli tässä poliisia ja Adam Driver myös näytteli poliisia. Mutta kyllä tämä pitää laittaa ehdottomasti katseluun. Aivan ehdottomasti. Sitten leffa, minkä minä juuri vähän aikaa sitten itse asiassa tuossa katselin. Ja sitten YouTubesta laittomasti, mutta sitten mä hommasin tämän. Tämä oli pakko tilata ehdottomasti. Oli pakko hommata tilata. Eli John Carpenterin Day Live. Tämä oli siis niin kuin ainoa näitä John Carpenteri, tai harvoja niitä John Carpenter-leffoja, mitä mä en ollut vieläkään nähnyt, joten katson sen YouTubesta. Mä olin silleen, mut on pakko nähdä tästä. Mä katsoin tämän ja sitten mä olin silleen, että mä tilaan tämän. Joo, tää on niin kuin oikein hauska leffa, missä sitten Roddy Piperin näyttelemä tämän vapaa edesmenneen showpainijan näyttelemä hahmo sitten saapuu kaupunkiin ja sitten se löytää tämmöiset mystiset aurinkolasit sitten, minkä läpi se pystyy näkemään kaiken itse asiassa mustavalkoisena ja sen läpi totuuden, eli niin kuin ne ihmiset, ketkä ovat tai ne ihmiset, jotka ovat vain ulkoavaruuden olioita, jotka ovat naamioituneet ihmisiksi, niin hän pystyy näkemään näiden aurinkolasien läpi sitten heidät, ketkä ovat tämmöisen ihmisnaamarin takana ainoastaan, ja sitten pystyy näkemään näin niin kuin mainoskylttien, niin kuin, mitä mainoskyltit oikeasti sanovat, obey, consume, sitten oli yksi, mikä oli aika paljon tämä, mitä näkyy, se itse asiassa luet tässä, mutta marry and reproduce oli semmoinen, mikä oli parissakin mainoksessa niin kuin piiloviestinä. Tämä on erittäin mielenkiintoinen leffa. Mä sanoisin, että jos tällä pitäisi joku arvosana antaa, niin kyllä mä sanoisin semmoinen 7/10, vähintään 7/10. Se voisi ehkä kallistua sinne 8 puolelle. Kyllä tämä oli niin kuin hyvä Carpenter-filmi. Siis semmoinen kohta tästä leffasta mun on pakko ottaa esille, kun tämä Roddy Piper, kun se menee sinne, hyppää yhden muijan autoon ja sitten se osat uhkaista aseella, kun ne ulkoavaruuden oliot on niin kuin huomannut, että aha, ne sanoo semmoisen rannekkeeseen, että meillä on näkijä, eli se tarkoittaa sitä, että hei, meillä on joku tyyppi, joka pystyy näkemään meidän niin kuin ulkokuorelle alle ja lähtee sitä jahtaa ja sitten se hyppää semmoisen muijan autoon ja sitten se osoittaa sitä aseella, että nyt mennään sullua ja sitten se kysyy, että ootko sä naimisissa? Ja sitten sanoo, että joo on. Että älä valehtele mulle, että ootko sä naimisissa? Ja no en ole naimisissa. Että mennään sun kämpille. Että meidän pitää mennä sinne. Mun pitää päästä piiloon ja vähän ajatella, että miten mä tässä nyt sitten etenen tämän homman kanssa. Tämän suuren faktan kanssa, mikä on mulle käynyt juuri vähän aikaa sitten selville. Että jumalauta, puolet maailman asukkaista onkin jotain ulkoavaruuden olentoja. Niin sitten kun ne menee sinne kämpille ja sitten se hetkeksi niin kuin sitten niin kuin tämä Roddy Piper sitten niin kuin let's his guard down, eli niin kuin vähän niin kuin, siinä keskittyminen herpaantuu, niin se muija lyö sitten siis niin kuin lasipullolla päähän. Ei se, että se niin kuin siitä siltä niin kuin ei lähde edes tajukankaalle, mutta siis sitten kun sen muijan talo on niin kuin semmoisessa niin kuin rinteessä, niin se muija lyö sitä lasipullolla eka päähän, sit se lentää sitä ikkunasta niinku ulos, ja sit se tippuu tyyli jotkun niskat edellä sinne rinteeseen, ja sit se kierii se rinteen alas, ja sit se vaan on sieltä, tulee silleen niinku, ai vittu, että nyt sattuu, että se on jotenkin niin huvittava kohta, että eikö se olisi niinku kuollut tossa, että se jotenkin mun mielestä niin hyvä kohta, siis omalla tavallaan, siinä mulla niinku oli silleen, että aha, nyt niin kuin mennään lujaa niin kuin oikeasti. Saat lasipullasta päähän ikkunasta läpi ja sitten vielä kierrit hirveän rinteen alas. Se on niin kuin oikein huikea kohta, mutta siis. Mutta joo, tämä on kyllä, oli kyllä hyvä leffa. Mä
Tämä oli kyllä, tämäkin oli mun mielestä kyllä ihan importti. Tässä ei suomitekstejä ollut ollenkaan, että ei ole mikään suomi-julkaisu, mutta ei se nyt haittaa. Mä katsoin tämänkin leffan niin kuin oikeasti siis niin kuin YouTubesta ilman mitään tekstityksiä. Mutta täytyy sanoa, että siis They Live on semmoinen elokuva, että sä ihan oikeasti semmoisella niin kuin ala-aste englannillakin kyllä pystyt seuraamaan, että ei, siinä ei ole mitään niin, sanotaanko niin, ihmeellistä tai siis semmoista, sanotaan, että siinä ei käytetä semmoista niin kahden teknistä sanastoa tai semmoista haastavampaa sanastoa paljon, että niin kuin, mun mielestä niin kuin, mikä voisi olla hyvä esimerkki niin kuin leffasta, mitä on ehkä rasittava katsoa niin kuin ilman tekstityksiä tai jopa englanninkielisten tekstityksien kanssa, niin just jos katsoo jotain semmoista oikein, niin kuin, tiettäkö, semmoista teknistä skifi-trilleriä tai jotain semmoista skifi-leffaa, niin siinä voi olla se välillä vähän vaikea, että hetkinen, mitähän toi sana nyt tarkoitti, että en tiedä, niin kuin, mutta niitäkin katsomalla kyllä oppii. Että. Itse niin kuin ymmärrän kyllä, mä pystyn katsoa elokuvia niin kuin pelkästään englanniksi niin kuin puhuttuna ja tälleen ilman mitään suomenkielisiä tekstityksiä. Se on itse asiassa miellyttävää, aika miellyttävääkin katsoa, koska sinun ei tarvitse koko ajan tuijotella niitä tekstejä. Koska aina jos on subtitlet päällä, niin niitä tulee tuijotettu. Mulla on esimerkiksi Frankenhooker VHS-elokuva, missä on se on hollanti kasetti, ja se, niin kuin, se on hollanninkieliset tekstitykset, niin sitten mä niin kuin, väkisinkin aina välillä tuijotan sitten, niin kuin, niitä tekstejä, sitten mä oon silleen, että Ossi, sä yritän selittää niin kuin, omassa päässäni itselleni, että Ossi, sä et ymmärrä niistä teksteistä mitään, älä lue niitä. Mutta joo. Semmonen They Live, oikein hieno filmi. Tykkäsin kovasti. Sitten neljänteen, eli tää nyt on tämmönen vähän tylsä, siis näyttää nyt tässä, mutta siis nyt mä saan vihdoinkin tämän mun Disney-klassikko kokoelman täyteen, mutta harmikseni joudun toteamaan sen, että nyt kun tämä tuli, eli tämä Make My Music, tässähän ei alunperinkään ole mitään Suomi-audiota niin kuin suomalaisessakaan julkaisussa, mutta tämä on nyt niin kuin Suomi niin kuin julkaisun sijaan, tämä on pohjoiseurooppalainen julkaisu, eli tässä on niin kuin Ruotsi, Norja, Tanska, Suomessa, tämmöinen niin kuin mitä on levitetty näissä joka paikassa. Mulla on kaikissa muissa Disney-klassikoissa, ne on Suomi-painoksia niin kaikki muut, mutta tästä sen niin kuin just huomaa, että nämä kannet pitäisi olla tumman siniset, ne on mitä vanhempia julkaisuja, ja sitten tai sitten uudemmissa Suomi-julkaisuissa, ainakin Suomi, uudemmissa Suomi-julkaisuissa on se niin kuin, läpinäkyvät kannet. Niin tässä on mustat kannet, plus että tuossa lukee ihan englanniksi classic, sen sijaan, että siinä lukisi klassikko. Mutta no ei se nyt haittaa, nyt mulla on tämä ainakin. Mä voin sitten, jos mä löydän jostain, niin kuin, jostain marketista löydän sitten, ihan täysin suomenkielisen painoksen, niin sitten mä voin ostaa sen. Mutta kun tää on niitä semmosia, tää ei ole niitä halutuimpia, kysytyimpiä Disney-klassikoita. Siis sanotaan, että jos sä meet kauppaan, niin kuin ruokakauppa, Prisma tai Sittari, missä on tosi kattava niin kuin Disney-klassikko, niin kuin, että siellä myydään niitä Disney-klassikoita, niin, sä saatat löytää näitä vanhempia, mutta sitten taas sanotaan, että tämä on niitä, mitä mä oon harvoiten nähnyt. Ja mä kerran skippasin, mä olin silleen, että no, mä en osta tätä vielä, tämä oli ainoa, mikä mun tyyli puuttui. Ja sitten mä olin silleen, että no, mulla ei nyt ole rahaa ostaa tätä, mä skippaan. Vaikka mulla periaatteessa olisin voinut ostaa sen, mutta mä olin silleen, että mä ostan myöhemmin sitten, kun on vähän enemmän rahaa. Niin sitten sitä ei taas löytynytkään, että ei ne täytä siis, niinku, ne saattaa yhden erän tuoda sinne kauppaan, niinku, että siellä on kaikki niinku Disney-klassikot niinku ykkösestä, niin kuin 50 asti, että ne voi niin kuin ihan oikeasti niin kuin, ne voi ne niin kuin kaikki siis niin kuin tuoda sinne, mutta sitten kun ne häviää hyllystä, niin ei ne rupea täyttää enää niin kuin, ei ne rupea tilaa Make My Musicia enää uudestaan, tai näitä vanhempia meloditaimeja, tämmöisiä. Itse asiassa meloditaimia mä oon kyllä nähnyt niin kuin, ja sitten näitä alkupään näitä tämmöisiä musiikki, niin kuin näitä Disney-musiikki-animaatioita ja tälleen, niin sitä mä oon, niin kuin meloditaimia mä oon kyllä nähnyt niin kuin Prismassa ja tälleen, mutta siis tätä ei nyt ole ollut siellä, ja mä en ole nyt löytänyt, joten nyt sitten mulla kärsivällisyys loppuu, ja minä sitten tilasin tämän
CD-onista. Harmi, että en nyt muistanut sitä, että mahdollisesti voi tulla vähän erilainen versio poiketen noista Suomi-versioista, mutta ei se nyt mitään. Tämä nyt on yksi leffa. Mullahan on Disney-klassikot silleen, että mä oon kerännyt niinku ykkösestä 44 numeroon asti, ja nyt mulla on ykkösestä 44 kaikki. Ja miksi ykkösestä 44 johtuu siitä, että ne on niitä niinku 2D-animoituja. Eli ne ei ole niitä pelkästään siis näitä niin kuin CGI, onhan noissa nyt käytetty noissa käsianimoiduskin leffoissa niin kuin tietokone niin kuin CGI-tekniikka, niin kuin Aladdinissa esimerkiksi ja monissa muissakin Disney-filmeissä tai piirtyissä, mutta siitä 44 eteenpäin, niin ne on sitten sitä semmoista tietokone-computer-animoittaa, nämä Frozenit ja tämmöiset, en mä niistä välitä yhtään. Mutta sitten mulla on kyllä sitten Prinsessa ja Sammakko, sehän on numero Disney-klassikon numero 49. Se mulla on, koska se on sitten taas, niin kun ne teki muutama näitä 3D-animoituja, ja sitten ne teki uudelleen tämmöisen käsianimoidun taas. Niin kun, ja sitten niin kun, mä olisin, että okei, se pitää hommata, sen mä haluan. Ja se on muutenkin hyvä, mun mielestä se on ihan hyvä Disney-leffa. Ja sitten vaikkakin kaksin karkuteilla on kolme, se on näitä 3D-animation, eli tää Tähkäpää-leffa, niin sen mä hommasin, koska mä itse asiassa tykkään sitä, ja se on vähän enemmän, niin kuin tiedättekö, semmoinen 2D niin kuin tyylillä jotenkin kuvattu enemmän. Se on vähän ikään kuin, niin kuin tämmöinen vanhempi prinsessa, prinssi Disney-klassikko. Ihan anyways, mä en jaksa näistä jauhaa enempää. Sitten tämmöinen leffa. Pitäis tää nyt animea aina olla. Tämmönen leffa vuodelta, mikä sitä nyt oli? Oliko tää nyt 2006? Onko näin? Pitääkö paikkaansa? 2006 vuodelta. Kai me luotetaan sitten siihen. Täällä lukee 2006, mutta joo. Tämmönen leffa kuin A Girl Who Leapt Through Time. Elikkä näitä, nyt vähän enemmän tätä mä oon halunnut enemmän nyt anime-leffoja, kun mulla on noita Miyazakin, tai sanotaan Studio Ghibli noita anime-leffoja tosi paljon, niin kuin Isao Takahata ja Hayao Miyazakin, että Goro Miyazakin ja et kumppaneiden näitä leffoja. Vaikka mulla niitä nyt sitten on tuo, kun niin kuin mulla on niitä paljon, niin mä oon halunnut nyt vähän niin kuin sitten vähän enemmän sitten muutakin anime-leffaa sitten. Elikkä tämä tuli sitten tilattua The Girl Who Leapt Through Time, koska osa noista leffoista oli silleen, että sai niinku kolme niinku leffaa 20, niin tämä oli yksi niistä, ja mä olisin, että okei, no hyvä homma, ja katsoa millainen tämä on. Luetaan täältä, mitä täällä tapahtuu. Tässä on vissiin hetkonen, oliko tässä subtitle options, joo, English, eli tämä on tuonti siis kanssa, ei ole suomenkielisiä tekstejä. Mä oon kattonut sen verran paljon animea, että mä ymmärrän jotain, tiedättekö, niin kuin japanin kielestä. Että mä niin kuin jotain ymmärrän, mutta sitten niin kuin, en mä niin kuin ilman tekstityksiä ei pysyisi kyllä mukana siinä. Joo, mitäs täällä on englanti? Nyt tulee lapset englantia. There is a future that we can't wait for. What would you do if you could leap backwards through time? When Tomboy is 17-year-old, Makoto Konno gains this ability after an accident in her high school chemistry lab. She immediately sets about improving her grades and preventing personal mishaps. Tuommoista kiva, että tässä kun animessa on aina vähän tämmöisiä Tomboy-tyylisiä tyttöjä, ja sitten on vähän semmoisia niinku, vähän girly type niinku, poikiakin, niin mun mielestä se on hyvä, että niinku, se mainitaan, että tomboyish, että se ei ole niinku tomboy, mutta se on tomboyish. Before long, however, mitä? Siis before long, sitten on niinku, onko toi pilkku? However, she realizes that even innocuous changes can have terrible consequences. Changing the past is not as simple as it seems, and eventually Makoto will have to rely on her new powers to shape the future for herself and her friends. Featuring brilliant character design by Yoshiko Sadamoto, Neon Genesis Evangelion, laitettu suluissa niin kuin meritiksi tänne,
And stunning visuals by long time Studio Ghibli art director Niso Yamamoto. Eli tässä on, niin kuin, on Studio Ghiblikin vähän omalla tavallaan mukana. The Girl Who Leapt Through Time is a feast for the eyes as well as the heart. Okei, okay, selvä. Tämä vaikuttaa ihan tämmöiseltä, no, perus anime-leffalta. Mullahan ei oikeastaan ole niin kuin Studio Ghiblin. Itse asiassa Tuli kärpästen hautakin on Studio Ghibli-elokuva, mutta mulla ei oikeasti taida olla niin kuin nyt tämän lisäksi muita niin kuin ei Studio Ghibli-leffoja, niin mulla on se Jinroh, se Wolf Brigade, minkä mä itse asiassa kattelinkin tuossa yksi päivä, se masti sieltä kirppikseltä, sitten toi Akira, ne on varmaan ainoat niin kuin, anime-elokuvat, mitä mulla on niin kuin Studio Ghiblin ulkopuolelta, että sen takia. No itse asiassa mulla on yksi tulossa vielä, mikä ei tähän pakettiin nyt ilmeisesti mahtunut. Mulla on kaksi leffaa vielä tulossa näiden lisäksi. Harmi, että ne ei nyt tullut tähän samaan pakettiin. Mä olisin, on ne kaikki tässä samassa näyttää, mutta sieltä on tulossa yksi, sanotaan yksi vähän kalliimpi tuonti Blu-ray ja sitten yksi toinen import anime elokuva. Mutta jääkö se yllätykseksi, että mitä ne nyt on? Saatte makustella ja miettiä, että mitähän sieltä voisi olla tulossa. Mut joo, tää on Manga Entertainment, joku julkaisu. Manga UK. Joo. Mulla on se Akira, se on kanssa tältä sama julkaisu, se Blu-ray. Mut joo. Meikäläinen menee ihan avaamaan nämä. Heitetään Mandy ja Tay Live, etsitään hyllystä niille paikka, koska ne on katsottu juuri itse asiassa. No Mandy mä kattelin Netflixistä silloin. On siitä jo aikaa, mutta ei mun tarvitse tätä nyt katsoa, koska mä oon sen kuitenkin tässä keväällä mä sen kattelin, että ei mun tarvitse katsoa sitä nyt. Mulla ei ole sellaista hinkua nähdä sitä nyt heti uudestaan. Kyllä mä sen tuun varmasti katsomaan uudestaan vielä. En mä muuten sitä olisi ostanut. Sitten Tay Live, senhän mä nyt kattelin tässä viikko sitten, joten ne menee sitten suoraan hyllyyn, mutta näitä kyseisiä elokuvia minä en ole nähnyt kertaakaan, joten nämä menevät sitten katsomattomien pinkkaan. Ja nyt mä itse asiassa tuli mieleen tuossa, joku siellä kysyi, että kun mä tein sen videon niistä kirpputoriostoksista ja mä sanoin, että Zombies versus Strippers leffa, niin mä laitan sen katsomattomien pinkkaan, koska mä en muista siitä yhtään mitään, että mulla on mielestäni ollut se leffa. Mä en ole ihan sata varma, onks mulla ollut se leffa, vai onks mä vaan kattonut joskus silleen niinku, että okei, Zombie versus Strippers, että tää on varmaan vähän niinku Zombie Strippers tämmönen niinku kautta takia niinku tehty tämmönen aihe tähän elokuvaan, mutta siis joku kysyi, että miksi se menee nyt katsomattomien pinkkaan, jos sä olet nähnyt sen tai silleen joskus, niin mä sanoin siinä videolla, sanon nytkin, että mä en muista yhtään siitä mitään, ja mä en ole itse asiassa ihan satavarma, että onko mä nähnyt sen. Jos mä ostan jonkun leffan, mistä mä en muista yhtään mitään, mä tiedän, että mä oon joskus nähnyt sen, mutta mä en muista sitä yhtään mitään, niin silloin mä pistän sen katsomattomien pinkkaan. Tai jos mä oon nähnyt sitä vaan osia, pätkiä tai niin poispäin. Esimerkiksi, kyllähän mä niin kuin Tappava yhteys -elokuvasta niinku on nähnyt niinku, tai siis Life Force -elokuvasta olin nähnyt ne kaikki niinku keskeisimmät osat niinku, niin en mä siltikin en mä sitä koko leffaa nähnyt, että se meni katsomattomien pinkkaan juuri sen siitä syystä, mutta sen mä itse asiassa kattelinkin jo, mutta niin, siinä oli ihan hauska leffa kyllä, siinä oli ihan hyvä idis minun mielestä. Joo, ei mitään. Kiitän kaikkia katsojia. Tämä video on venynyt jo ihan tarpeeksi pitkäksi. Mutta hei, me palataan seuraavan videon parissa tai striimin parissa, mikä nyt sitten tuleekaan ensimmäisenä. Mutta mä lähden mehustelemaan näitä mun uusia filmejä.